Amundsen, Scott, Shackleton, Nansen. Näiden löytöretkeilijöiden urotekoihin innoittamana sain ajatuksen toteuttaa talvivaelluksen 1900-luvun alun naparetkeilijöiden varusteilla ja hengessä. Tälle seikkailulle kokosin retkikunnan mukaani. Reissusta tulisi varmasti raskas, joten valitsin mukaani ne miehet, joiden kanssa tietäisin pärjääväni missä tahansa olosuhteissa. Retkikuntaan kuului veljeni Perttu, ryhmän välskäri ja kärkihiihtäjä, ystäväni Antti, varustevastaava, veljeni Tuomas, hän oli kuvaamassa seikkailuamme, sekä tietenkin minä itse, retkikunnan johtaja, ja toimin kokkina. Tämä on Retkikunta Suomen huipulle. Veto! Mutta se lähti paljon kevyemmin siitä. Puolitoista kilometriä tultu tätä Tsahkalijärveä ja ainakin nyt oli alkumatkasta oli vähän ongelmia eilettäin, kun reki oli pakattu niin etupainoiseksi, niin se upposi koko ajan tuonne hankeen vaan. Tänä päivänä pakattiin huomattavasti tai takapainoisemmaksi, niin se huomattavasti paremmin nyt tulee tuolla perässä. Niin pikkusen tosiaan kevennetään vaatetta, saa jotain valjaita ja lähdetään sitten jatkamaan tuota kalottireittiä eteenpäin. Alkuperäinen suunnitelmamme oli kiertää Termisjärven kautta Käsivarren erämaan itäpuolta kulkien Somasjärvelle saakka, josta olisimme tulleet kalottireitille. Mutta sairastuin 3 päivää ennen reissuun lähtöä norovirukseen, joten jouduimme siirtämään reissuun lähtöä ja reissumme lyheni, joten päätimme muuttaa reittiä ja kulimme koko matkan kalottireittiä pitkin haltille. Nopea tämmönen lounastauko tai välipala hetki tässä tunturin rinteessä. Meillä on joka päivälle päiväkohtainen annos kuivalihaa, leipää, voita, savukylkeä. Että sen voimilla me sitten jaksetaan tämä päivä hiihtää ja jatketaan sitten iltapala ja aamupala tästä samasta paketista. Että yritetään eväittenkin puolesta niin mahdollisimman niin sanotusti autenttisesti tehdä. Ja tämmöstä hyvin kaloririkasta, pitkäkestoista energiaa nautitaan pitkin päivää. Niin nämä päiväkalorit on noin 4000 mitä saadaan ja kulutus on varmaan 6-7 000 pinnassa ainakin. Että pikkusen miinuksella, mutta ei se näin viikon aikana haittaa mitään. Alamäet on pikkusen mielenkiintoisia tämän reen kanssa. Vaikka me tehtiin kaltevat tai kallistetut sukset tähän, että se pitäisi paremmin pysyä suunnassa, niin kuorma on sen verran korkea ja painava, niin se lähtee helposti viettämään sitten, niin kaatui ja laatikot tuli sitten tänne kyyvistä oikeastaan pois, niin sijoittaa nyt uudestaan tämä ja tällä kertaa sijoittaa laatikot vähän paremmin kiinni ennen kuin kasataan koko kuorma siihen päälle, niin ehkä saadaan turvassa piettyä tavarat ja laatikot paikallaan. Saarijärven tupaosi tuossa vajaan kilometrin päässä, niin sinne tähdätään syömään ja
Niin no. Eipä se auta. Ruvetaanhan jatkaa. Oikealle. Sulla ei Karrottuhan se noikin. Niinkä polovit. Ei. Eikä suksestaan. Saavuttiin tähän Saarijärven vanhalle kämpälle. Kämpän ovi on lukossa, mutta tässä on hyvä aurinkoinen paikka ja aurinko lämmittää jo mukavasti, niin pidetään tässä ruokatauko taas ja kylmä lounas, leipää, kuivalihaa. Huilataan ja toivottiin vesipaikka ja tosiaan meillä on 6 litran sankko, millä hoidetaan vesipaikka, että aina kun löydetään avovettä, niin pystytään siitä sankolla ottamaan ja täyttämään kenttäpulloja parikin kertaa, niin ei pääse niin janoa iskemään. Mutta huilataan. Sen jälkeen lähdetään jatkamaan. Meillä on Kuornajoelle tarkoituksena tänään vielä yrittää, että siinä on se 9 kilometriä ja no, sinne menee mitä menee, että kyllä me sinne yritetään. Saarijärveltä jatkettu eteenpäin ja pitkä matka oli tasasta, niin päästiin hiihtämällä vaan. Nyt on tämmönen pikku nousu tässä, mutta aika jyrkkä, niin jälki kun on kovaa, niin helpompi vettää kävelemällä. Sitten tuo painava reki tuonne ylös. Suksi pitää kyllä hyvästi, mutta siinä on niin paljon massaa tuossa vekottimessa, että ei vaan riitä kuitenkaan. Tuossa kävi paikallinen kelekkaporukka meitä vähän ihmettelemässä ja kyllä ne vähän nauraa, että voi tätä polossia, mutta mikäpä meillä täällä on ollessa näissä maisemissa. Mutta hetki hengähettää ja hörpätään vettä ja sitten jyrrytään tuosta mäen yli kohti Kuornajokea. Nousu tuolta Saarijärven tuvalta tuota talviretkeilyreittiä Viittakurun kautta kohti Kuornajokea. Suorastaan oli ihan helvetin raskas. 300 metriä kerrallaan vejetään ja tää on ollut semmonen 4 kilometriä. 5 kilometriä on vejetty nyt ylämäkeä melkein koko matka ja kyllä tämä vaatii aika paljon. Me jos ollaan näin poikki, niin on noustu nyt tänne kuitenkin johonkin 700 metriin, niin sitten miten jotenkin johonkin Terranova retkikunta, kun on vetänyt 3 kilometriä paljon painavampia vermeitä sinne ja ylätasangolle jäätikölle, niin olisi mahtanut niilläkin melko raskasta olla. Meillä on vajaa 2,5 kilometriä matkaa ja 1,5 tuntia valossa, niin yritetään kerätä sinne Kuornajoelle. Huhhuh. Siellähän se
Kurnajoen kämppä. Josko alas laskee ennen? No, miltä se Antti numerona tämä päivä näyttää? Tämä päivähän näyttää, että askeleita olisi tullut 45 000. Aktiivinen aika 13 tuntia ja kilokaloreita kulunut 6200. Kyllä se kropansa alkaa siltä jo tuntumaan, että on edetty ja on edetty paljon pystysuoraseen. Joo, kyllähän tämä päivä oli aikamoinen päivä kieltämättä, että aika paljon rankempi kuin mitä luultiin. Ja kyllä se arvasi, että raskasta tämä tulee olemaan, mutta tämä päivä ihan näin raskasta. Teltta saatiin pystyyn. Hienosti kangas heiluu ja lerpattaa tuulessa mahdottomasti, mutta en tiedä miten paljon näette, mutta meillä on nämä poron nahkapussit tai porontaljapussit. Niiden alla on sitten porontaljoja 3 kappaletta ja sitten sen alla on pohjana vielä sitten telttakangas erillinen, joka toimii meillä sitten kuormapeitteenä. Niin saadaan aika hyvin kosteoita eristettyä sitten itsemme. No, mikä se Pertulla on tunnelma tästä päivästä? Ei kai siinähän se hiihetti. Oli siinä semmosia tihkaitakin pätkiä, mutta ei sitä vain siitä tasaisen kun vain mentiin, niin matka eteen. Että nopeastihan me tää päivä loppuviimein siirryttiin siihen näihin, mikä oli niin kun arvio siitä, ja vaikka jouduttiin jalkavälissä vetämään, niin yllättävän lujaa vauhtia mentiin. No, hyvin kyllä meni, että kaikille peukalo tästä päivästä. Siinäpä meillä olisi iltaruuaksi hernekeittoa kiehumassa 100 vuotta vanhan Primuksen keittimen päällä. Miltä se Perttu hernesoppa maistuu? Kyllä se hyvältä maistuu. Lämmin ruoka. Kylmän päivän jälkeen, niin onhan se hyvä. Päivä oli pitkä ja raskas. Ja reen kanssa kuljetut kilometrit kyllä vaativat veronsa, joten hyvin nopeasti syönnin jälkeen painuimme nukkumaan poronnahkaisiin makuupusseihimme. Ja ennen nukahtamista vähän kertasimme päivän tapahtumia ja mietimme, mitä huominen päivä toisi tullessaan. Aamu valkeni ja hiljakseen aloimme valmistautumaan seuraavaan päivään. Keitimme kahvit, puurot, söimme ja aloimme purkamaan leiriä. Melkein iglun tehty lumesta. Eilispäivä tuntui kyllä jänteissä ja jäsenissä, mutta ryhmämme välskärillä Pertulla oli kyllä keino saada päivä käyntiin. Minä otin tuossa aamulla pienen ryypyn viskiä, kun tuo kurkku oli vähän karhia ja tahtoo tuo kurkku ottaa aina pihalla vähän kun nukkuu niin kylmää, niin sillä se lähtee päivä hyvin aina käyntiin.
täältä rullaa. Tää meni ihan päin vittu. Tuliko Mateen poikanen? Tuommoinen kun se kuorma vaan olisi, niin sehän olisi mukavampaa. Sehän liikahtaisi. Kun reki oli pakattu ja sukset voideltu, jatkui matkamme kohti Meekonjärveä. Tämän päivän tavoitteenamme oli päästä lähemmäs Pitsusjärveä, johon aikoisimme leiriytyä pariksi seuraavaksi päiväksi. Tästä leiristä meillä oli tarkoituksena sitten käydä huiputtamassa halti päiväseltään. Mitä Tomppa? Kestä se käveli. Pakko täällä pyytää. Huhhuh. Päästiin tänne Meekonjärven autiotuvalle. Tänä päivänä matkanteko on ollutkin tosi nopea. Hihettiin 3,5 tuntia aika lailla tuolta Kuornajoelta tänne. Päästiin pitkiä alamäkiä ja hurjia laskujakin oli välillä. Mutta parilla kaatumisella selvittiin. Mutta tässä nyt vaihdellaan vähän kuivaa kampetta päälle, sanomalehtiä kenkiin ja pidetään lounastaukoa. Perttu ja Tomppa kävi kaivelemassa vettä meille ja meillä on tuo sankko matkassa, niin kyllä täältä aina sen verran sullaa vettä löytyy, niin saapi sieltä sitten kuohastua, niin ei tarvitse ruveta lumesta sulattelemaan. Kelit on kyllä aivan mahtavat. Aurinko lämmittää ja tässä
Meikon laaksossa niin ei tuulikaan käy juuri ollenkaan. Niin kyllä kelepaa. On kyllä mukava. Mutta syyvään ja tästä jatketaan sitten tuonne Pitsusjärvelle päin. Siinä on 10 kilometriä vajaa vielä matkaa, niin keretään sinne ihan hyvissä ajoin tänään. Ja siihen leiriydyttää sitten pariksi päiväksi. Siitä huomenna huiputetaan halti sitten. Mutta ei eletä vielä huomistava tätä päivää. Oi. Kyllä se vaikka tänne melko raskas oli tulla, niin kyllä tämä ihan mukavalta nyt tuntuu. Vaikka alkuperäinen suunnitelmamme oli jatkaa tänä päivänä Pitsusjärven rantaan, päätimme porukalla kuitenkin, että jäämme vähän etelämmäksi Huomakasjärvelle. Näin säästimme jonkun matkaa reen kiskomista, ja vaikka seuraava päivä tulisi päiväseltä olemaan huomattavasti pidempi, niin kuitenkin ilman raskasta rekeä, niin matkanteko olisi paljon nopeampaa. Pystimme teltan Huomakasjärven ja Pitsusjoen rantaan, keitimme päiväkahvet ja päätimme vielä iltasella käydä vähän verryttelemässä ja hiihtelimme lähellä sijaitsevalle Pitsuskönkäälle, joka on yksi Suomen suurimmista vesiputouksista. Putous oli jääpeitteissä, mutta maisemat putouksen ympärillä sekä putous olivat kuitenkin aivan mahtavat. Vaikka päivä oli raskas fyysisesti, niin kyllähän se sen verran mieltä lapsetti, että kun tuli tilaisuus, niin loppuilta laskettiinkin sitten mäkeä ennen kuin palattiin telttaleirimme. Vaikka ilma oli kylmä, niin vanhan primuksen ja öljylampun voimin teltta, jonka olen itse ommellut, lämpeni oikein mukavasti. Tuomas nukkui omassa teltassaan ja kokkaili omat ruokansa siellä. Hänelle ei meidän hernekeittomme niin maistunut. Tää se Tomppa kokkailee. Mitä? Sienirisottoa ja jauhelihaa ja pekonia. Sehän kuulostaa ihan hyvälle. Eiköhän mahaa saa täyteen. Eikö? 3 hengen annos, niin pitäisi yksi syödä. Koska ruokaa oli alun perin varattu yli viikon tarpeisiin, päätimme tälle päivää syödä oikein tupla-annokset, että meillä huomispäivälle olisi kunnolla energiaa. Sillä aikaa, kun minä keittelin meille hernekeittoa, Perttu ja Antti rakenteli lumivallia teltan eteen, jos alkaisi yöllä tuulemaan, sekä etsivät meille vesipaikan, mistä saamme vesihuollon tehtyä. Ruokailimme illan hämärtyessä ja olikin jälleen aika painua nukkumaan.
Seuraavana päivänä olisi pitkä päivä. Ei kun seuraavaan kertaan.